No niin, tervetuloa 100 kilometrin kävelymatkalle. Täällä on mukana tää kaveri, Leo. Kuolla. Ja sitten on Samuel myös. Hei kaikki! Miten pitkä sen matkustaa vielä? Mahtavat alkukävelyt ollaan tehty tässä. Pikkuhiljaa on ruvennut nyt ilta tulemaan. Onks tää niinku mielipiteitä asiaan? No siis tää on vielä ihan duo-peli. Vielä on duo-peli. No mitä Samuelin mielipiteitä asiaan? Vielä duo-peli. The home is in sitting right now. Not coming thing out of ass, but sitting in the ground. Nyt ollaan päästy tosi vaaralliselle autotielle. Kävely on hyvin vaarallista puuhaa. Ei. Nyt ei kyllä näe enää mitään. Vähän pelottava tuo ees oleva. Joo, ai niin siellä on joku tommonen. Yrittääköhän se tehdä meille jotain? No nyt ollaan aika kriittisellä tilanteella se oikeesti, että voi tapahtua ihan mitä tahansa. Stay tuned. No niin, nyt ollaan saatu tää kamera toimii tällä valolla ja tullaan nyt tuo kaveri jää tuonne taaksepäin, niin ehkä meille ei tehdä mitään juttuja. Lähtee. Heti Joo, voi. Joo, nyt selvittiin säikähyksellä selvittiin. Säikähyksellä oli juusta selvittiin, että oli ihan hyvä juttu. Valo kansalle. Hengissä ollaan tehnyt tänne asti. As a heart with the boys. Luultiin, että päästiin lossille, mutta no... Se olikin vappu. Olemme päässeet Vehmersalmen lautalle. Enää pieni matka Vehmersalmeen. Very crazy, we're going in the lauta. Interesting this is. Mitä? Oli sun vuoro vähän Almari. Auinen. Come we in the Vehmersalmi side now. Nyt pidetään kyllä tauko. Koskia jalkoihin. No niin. Onko se orastit vai tämmöset harjut? Nyt on kyllä new look. Kun mä toimii paljon paremmin. Vaikka oranssit, kun on nyt näköinen. Oota hetki. Mennään reput takaisin näkään. Yes. Kyllä se matkanteko on mukavaa, kun on että Leolla rupesi koskemaan jalkoihin, mutta onneksi sillä on nuo crooksit, niin kuulemma hyvältä tuntuu. 16. Ei ollaan vielä puoli päivää. Eli mennään niinku tonne päin. Siellä näkyy vaan tummaa, niin joo. Leo jalka ihan ja muilla on kiviä kengässä. Piene kivet oot. Stupid! Sattaako täällä muuten lunta? No ei sadaa. No en mä ei. Ehkä. No niin, E-sanoja. Kenen vuoroon jää? Siellä me ei. Sokaa. Oi. Ei mitään. Ei mitään. Ei oo minusta näin. No mitä? Mullakin Mitä? piti olla. Ei mitään, siinä on väliä. No, en tiedä. Ei sekään oo sana. Ehtiä. Nyt on se vuoro. Ehkäistä. No toi on hyvä. Entinen. Ehkäisy. Moral boost 100%.
Joo, vittu. Kato ST1 tuli oli pelastavaa käsiin. Joo, no niin, nyt meillä on niinku tämmönen suunnitelma, kun Leola tuli ihan rakkula ja nyt se Nilkka just ihan niin se heittää nyt sinne Vehmersalmeen. Rakkula vaikuta vieläkään mitenkään, se Nilkka on. Me pitää pistää ST1, se on ehkä auki. Kama! Yeah! Meni ST1 ja Lady 9. Kuule, että se pihaa sitä kamaa. No niin, nyt ollaan lähestymässä Vehmeriin. Ukot on kyllä ihan väsyneet ja löytti joku tämmönen bussipysäkki täältä. Rytökylä. Ui täällä on tämmönen lyhty. Cool, cool. Very cool. Vähän mun naamaa, kun tää on lyhty. Vihdoin. Valoa tunnelin päässä. Yes. Yes. Rahaut. Tultiin Vehmersalmen ST1 ja... Tää ilmeisesti mennyt konkkaan tää paikka. Nyt se on joku eläinkauppa. Joo. Nyt kaverit jätti mut tänne ja... Minä aion suorittaa tämän haasteen loppuun ja kävellä loput 50 kilometriä. Saattaa meikä loru loppua lyhyä. Yritän vielä ehkä 2 tuntia ja sitten vois kyllä luovuttaa. Mutta no, kyllä se oli ihan hyvä runi. Meinikki. Se nyt tää rasitusvamma kyllä varmaan tulloo, että... Se oli ihan vörtti. Tää kävely muuttui kyllä sitä 5 kilsan tuntivauhtia ehkä 2-3 kilsan tuntivauhtia, että... Ei saakeli. Ja tää vähän menee tämmöisen limpimisen puolelle. Joo, mutta kilsan päässä pitäisi olla ehkä semmonen hyvä bussi, missä voi istua, niin jos mennään siihen sitten viimeiselle olemukselle. Mitä? Sieltä on penkkipaikka, nyt! Viito. Mä pääsen istumaan niin monen tuntia. Eiköhän tää ollut tässä. Tää reissu tältä kertaa. 65 kilsaa suunnilleen on saldo. Ihan hyvä, mutta ei ollut ihan 100. No niin. Alkaa olla viimeisen kuvaukseen. Nyt täältä Leon kotoa pitää hakea minun tarvikkeita. Niin. Nyt se tulee. Hei! Morjesta. Mikä on mielipiteesi asiaan, että feilasimme tämän haasteen? No siis jalkaan tuli rasitusmurtuma, ei sille mahda mitään.